Terve vaan. Pitkästä aikaa nyt tämmönen offline video. Joo, no nyt se kuuluu. 80. Mä pelaan näitä Red Tigerita, koska näitä ei pysty bonushuntissa pelaamaan, niin mä en säilytä bonusta, niin testataan tätä tässä pelaamalla, pyörittelemällä. 80 on tuossa depo. 80 sentin panos. Mistä sieltä saapii automaattikierroksia? No, tuosta. Pannaan siihen, jos bonus voitetta. Jotta poistuu turpo ainakin alussa tuossa. Katsellaan, miten tässä käy. En ole tätä ikinä ennen pelannut, ei mitään käsitystä. Isoja tuommoisia X-kertoimiahan tuossa on. Ilmeisesti pitää tulla tuo... Ei kun joo, oon mitä joskus nähnyt. Tuohon tullut noita lainsuojattomia, millä on kerroin. Ja sitten tullut tuohon semmonen kerääjä, semmonen seriffikuvio. Se kerää sitten voitot. Ja bonuksessa, oliko ne jotenkin stikkeenä vai mitenhän sen? Ne on kerran tainnut tätä pyöritellä. Tai ainakin katsonut, kun joku muu on tätä pyöritellä. Muistelen, että semmonen olisi ollut. No, katsellaan. Kävis tuommoinen droppikin tuosta. Daily drop. Aha, se on voitettu. 10 minuutin droppi, mutta super droppi vielä olisi tuossa jäljellä. Semmonen. 5 tonnia siitä. Viikonloppuna on sitten tuo kimppa, on, missä on Jammin Jars 2 purkki ja Amppari purkki. Yritetään sen niin sitten aukaista siellä jollain summalla. Ei tietysti koko balansseja siihen, mutta hyvä tuuri, jos on, niin saapi bonushunttinen mukaan. Oho, tuo jackpot-kuvito, niin saisi siihen bonushunttiin mukaan ne molemmat siitä. Sen näkee sitten. No siinä taas tulla ensimmäinen linja, 3.20, aika heikko. Eli tässä voittaa ilmeisesti vain näillä kuvioilla tässä. Se vähän nyt näyttää. Tilasin lisää sitä muistia tuohon koneeseen. Tässä 64 nyt tulla sitä gigabittia, kun se 32 se on aika vähän. Slotit ei pyöri muuten. No, vaan noita videoita kun renderoipi, niin siinä ei ole kyllä... Ai, nyt se tuli ensimmäisen kerran tuon kerran. Renderoipi, niin siinä ei ole haittaa, vaikka on vähän enemmän. Tosin 32 olisi oikeasti riittävä, mutta kun ei nuo kallit ole, niin uskon, niin mukava laittaa teille tuolla tavalla hyvän kuntoon. Näytön ohjaan mulla on vähän alitehoinen prossuun nähen, mutta se riittää kyllä, mikä tuo on. Minä katoin, niin siinä on otlenekki, on pikkusen on. Ei pahasti. Joku 10%. Joo, puolet saltosta kohta mennyt. No nyt se keräsi 27, tuo on jo ihan ok. Kuitenkin 80 sentillä tuota niin. Kyllähän se jo jotakin. 24. Tähän tässä bonaarikuviot saapi. Oliko siinä ihan suoraan bonuskuvia vai pitikö siinä tulla jotain muuta? En ole nähnyt ainakaan bonuksia tuossa. Eltteet vaan jatkuu täälläkin. 25 tänä päivänä, melkein 26 taas varjossa. Olevinnan piti vaan 22-23 olla vaan. Taittaa Itä-Suomen... Oho! Onks tuo bonaari? Onhan se. Sehän on bonus. No niin, nähdään sekin nyt. Nyt sen pitää kerätä siihen.
Joo. Tämä se on. Ui, jääpikö nuo kaikki? No kyllä, kyllä ne jääpi. Ja nuo antaa lisää. Aha, tähet antaa lisää. Täytä vaan koko ruutu täytteen isolle. Oon minä tämän pelin joskus tähnyt. On pitkä aika, kun on näin. Bounty Ride. Nämä Red Tigerin pelit ei itse asiassa ole huonoja. Nää jos säilyttäis bonuksen, niin jumalauta näitä pelattais muuten noissa hunteissakin. Onkohan tuo niinku randomilla viskaa tuon kertoimen tuo. Hui, 2-7, hyvä tuli. Jatkuuko tää niin pitkään kuin siihen tulee vai saapiko mennä kerran hutiin vai miten tää toimii? Pitoni ja kakku, nyt on aika täynnä on kyllä nuo. Ilmeisesti on aika hyvää tää. Vielä. No se on vähän niinku viskova tuossa monitreinissä noita. Loppuuko se heti kun mennään huti? Joo, loppuu. Sit se nuo kaikki on tuossa yli 100x reilusti. Hyvä tuo on. 100x on 80€ ja 60x entistä. Mullahan on siinä 100-prosenttinen voitto jo. 100-prosenttinen voitto on. No, pyöritellä vielä pikkusen. Pyöritellään käsipelillä tuosta. Euron panoksella nyt. Periaatteessa mulle riittäisi tuo. Minä olen aina tyytyväinen 100-prosenttisen voitto. Mutta ilman kun minä en ikinä sitten voita mitään tuhansia, kun minä aina lopetan. Ui, 40€. Eli lopetan aina. Kun voitolla, mutta mieluummin minä niin teen, kun pelaan nollille. No, katsotaan tällä eurolla vielä vähän aikaa. Voisi olla, että siinä se oli, mitä oli tarjolla. Tässä on suoraan euron merkit, mutta äsken oli kertoimia oli niissä toisissa. Ai niin, se muuttuu, kun panno joo. Tuon euroksi panno tuon panoksen, niin se näyttää suoran euron määrä. Muuten se näyttää kertoimen, kun on pienempänä. Joo, niin se tekee. Ui, jackpotti. No, noita pitäisi varmaan 3 kai se yleensä on se jackpottikuvio. Siihen kyllä hävis kaikki voitot heti, kun on varin jälkeä. Kuivaks meni tää. Ei mitään anna nyt niinku eurolla. Otettavas 60, kokeillaan muutama kierros. No. Huhhuh, oli jännä paikka. Ei se loppu. Minä uskon, että tää vipi nollille. Aina, ei kerta kaikkiaan mitään. Ei, vielä Anttu Ponar. Vielä on Ponar, eikö tää ole? 31 ja 6. On sitä tulossa jotakin. En tiedä, olisiko antanut eurolla. Hyviä kertoimia. Tuokin on 12€ tuo 21 kerran.
Aa, nyt se loppui siihen. Kuitenkin ihan hyvä. No enemmän on kuin äsken. 168 ja minä laitoin 80. Joo, en tee toista kertaa nyt sitä, en laske tuo. Minä otan tuon 100% voiton, mulle riittää tuo. Ja suosittelen, jos muutkin joskus pelaillette näitä pelejä, niin ottakaa mieluummin pieni voitto kuin iso häviö. On huomattavasti mukavampi mennä nukkumaan. Semmonen, minä otan 160 tuosta itselle. 80€ voittoa, saan tehtyä vaikka joku kimpa sitten tuota. Oli pitkästä aikaa, kun tein offline-video. En ole tehnyt, en muista milloin on tehnyt viimeksi tuota ja meni voitolle. Kannattipas nyt kerrankin pelata, mutta yleensä ei kannata. Tämmöstä. Selvä. Nähdään sitten tuota livessä nähdään seuraavan kerran. Minäpä rupean editoimaan ja lattailen tämän ylös. Kiitoksia vaan, kun katsoitte videoja ja painat katillausnappua, niin saatte ilmoituksen aina, kun ollaan livessä. Moro moro!